Heitettä kiinni. Sepi. Eli sä saat sen kontaktin. Mä haen sulle sen purkin. Tällaisen vähän aikaa. Se on kohta tuolla pussissa tuo koira. Ei siellä mitään enää. Ei olekaan, mutta koira. Hyvä, ota. Tänne. Uudestaan. Tänne. Hyvä. Hyvä, noin. Just Siitä näin. saa lipasta. Tätä maahan. Mau. Tähän. Hyvä. Vau, taitava. Se pitää. Tähän. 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 Hyvä. Nyt älä vieläkään puhu mitään heti kun se lähtee perään reagoimaan. Ja aina sit vaikka nyt se käsky. Eli mikä se on. Tähän. Tähän. Okei, anna mennä. Näitä riittää, ei ole mitään. Ei! Ei jumala! Täällä. Hyvä kehu. Hyvä. Loistava tyttö. Kokeillaan nyt, aloitetaan, koska se on ilmeisesti se on purkki on sen verran vanha tuttu, se on iso. Niin anna se, pistä se istu. Istu. Sepi. Istu. Hyvä, Hyvin. nyt. Anna sille paikka, kun... Paikka. Paikka. Hyvä. Taitavaa. Täällä, hieno. Täällä. Noin. Paikka. Tähän. Hyvä. Kehu. Hyvä. Se oli ilmeisesti, jos se Sepi. on... Sepi. Toi purkki ei ole sille niin sokki. Ei Se on, olekaan. niin, se on tottunut sen aikaisemmin. Se ei ole pitkään aikaan Joo, käytetty, joo. mutta se tietää sen ajalta. Tää paikalla. Paikka. Tähän. Vau, loistava. Taas meni yksi lintu. Hyvä. Tää. Nyt se hetken aikaa antaa palata. Sepi. Anna mennä sen. Ota. Paikka. Paikka. Ei. Ei! Sepi! Tähän näin. Hieno, hieno. Hyvä. Hieno. Sepi. Tähän. Tähän näin. Kerkesitkö sä levätä ton verran? Joo, mietitään asioita. Mietitään asioita. Istu. Istu. Tähän näin. Tähän. Tähän on. Istu. Odot. Paikalla. Paikka. Hyvä. Vau, kuinka taitava. Tuolta. Tessi. Taitava. Noin. Nytkö malttuu? Nyt tehdään se taas. Ei mitään, eikä käyttää vaan kokeile se, et sä et anna käskyä. Käytänkö mä purkkiakaan? Käytä jos se lähtee. Paikka. Ei mitään käskyä sanolta. Kehu. Vau, kuinka hieno tää! Oli hieno, mihin se meni se lintu. Täällä on nami. Noin, se pitää. Hyvä. Olipa hieno. Kyllä on hyvä. Se pitää. Istu, odot. Hyvin. Aikakassista vielä tulle. Sepi. Paikka. Paikka. Hyvä, loistava tyttö on taitava. Meillä tämmönen tyttö on aika hieno. Hyvä. Vähän hieno. Okei. Palauta taas vähän. Sepi. Ei palauta, vaan siis